Niin paljon brändejä ja tuotteita, että eksytkö etsiessäsi. Nyt Beautiful Smile hoitaa kaiken yhdellä kertaa. Beautiful Smile, globaali K-beauty-alusta, tarjoaa 16 brändiä ja yli 50 tuotetta. Kaikki tarvitsemasi brändit ja tuotteet yhdessä paikassa. Toimitamme räätälöidyn kuratoinnin tarpeidesi mukaan. Tuotetyypin mukaan. Hintaluokan mukaan. Iho-ongelmien mukaan. Ja nyt, tässä on Power Duo. Videokatalog ja Herbbook. Videokatalog esittelee brändejä ja tuotteita syvällisesti. Valmiina mainostamaan valintojasi heti, jopa 9 kielellä. Herbbook kertoo jokaisen kasvin puhtaan voiman tarinan, jotta voit ilolla löytää tajan jokaisen ainesosan takana. Siellä, missä puhtaat luonnolliset ainesosat kohtaavat huipputeknologian. Veriuutteista fermentointiin. Ihonhoidosta lemmikkien hoitoon. Koostettu todistettuilla ainesosilla Korean johtavilta raaka-ainetoimittajilta. Turvallisuus ja laatu ilman kompromisseja, missä tahansa, milloin tahansa. Kaikki yhdellä klikkauksella Beautiful Smilella. Sinun K-beauty-alustasi. Luotettu globaali liikekumppanisi, Beautiful Smile.